Nyt 40 oli aluksi. Eipä. No niin, me pelataan siis granaatilla. Me olemme granaatti. Okei, niin. Se on Harry Potterin granaatti, mitä se leijuu ilmassa. Varokaa, haulikka tulee. Ei oo. 0/5 voit. Niin hauska. Nyt se tuli takaisin. Ai saatana. Otappa meleas. Jumalauta. Jumalauta ja Sinko ampuu. Lämmittääkö tallentaa? This city does not sleep, yes? Pesäpallon määrä tulee! Siellä käy ketään nyt on. Tässä on. Dragomir tänne Blodgen Boris. We have an explosion on... Okei, ehkä me ei niinku pääasiassa. Let me see your hands! I did not Ketä do tuli? anything. Ai, poliisit! Mene! Pyssy tulee silleen. You don't want to keep chasing me, Mä man. olen liian nuori kuolema. Okei, mä otan nyt auton itelle. Selvä. Say bye-bye! No oi vittu! Say bye-bye! No oi vittu! Turpa kiinni vittu äytti. Kuole. Missä nää oot? Mä otan sut. Mota. Sorry, man. Ah! Ghost Rider. Hei, mun ovi lähti. Ghost Rider. Ja itse. Tää ei oo sitten mikään modi. Ei muuten oo. Tää ei oo mikään modi. Tää on vaan epinäyttäjä. Oi. 6 kautta oi. Varokaa. Täältä tulee Ghost Mopo. Kuinka viippelikin päivää. Tää muuten on. Aukaisee uudet ulottuvuudet pelille, kun kannattaa kokeilla. Eli ladatkaa Overwatchia. Miksi tuo väällikkyy? Varokaa Ghost poliisit tulee. Kato vaan. Otappa granaatti. Ai saatana, missä mä oon? Siellä. Bullshit. Ei vittu, mä edes näe noita. Äkkiä sinne mun polttikin ala mennä jo. Alappa painaa. Tuolla on gunpowder. Too häppeä. Oota. Meni. Mutta ei. No. Pitäis olla. Kyllä. Näistä popesri vaan. Sepä keuli. 11 FPS ja sekin. Oho, reilaus! Oho, reilaus! Hei, älä pyydän kiltiksi, älä tulla. Watch where you're going! Ai, nyt mä hyppäsin pois. Kyydistä. Okei, nyt se on koko ajan tässä. Sulla oli kyllä varjo, siinä oli se pistooli. Pois! Sinun varjo juoksee! Come on, give up! Police get down! Vittu, se pistooli huutelee muuta. Ja tietenkin niinku tämmöset gangsterityypit sanoo aina jollekin puolelle get down, ja sitten se pitää ottaa se poliisit huutelee get down. Mutta otan haamualta. Ei, se ei mennytkään sinne sisälle. Utsi jäi leijumaan ulkopuolelle. Mutta siis, check it out. Random utsi vaan tulee ouluun.
Really fucking annoying. This is really fucking annoying. Tämä on erittäin missivä pelottavaa. Voitko nyt vaikka liikkua? Kiitos. Se heiluu härsyttää. Pistetään FPS, koulutetaan FPS, Poliisi. Miksi se sitten on? Joo, ja meikäläinen nousi pois autosta. Ihan takaisin. Ätäpögranaat jossain kadulla, sitten tommonen poliisit ajaa jotain tyhjää autoa tästä. Ja sit se vaan aukaisee yhtäkkiä oveen ja se menee takas kiinni. Sit se aukaisee se uudestaan, menee uudestaan takaisin. Sitten se katkaa tätä. Ota, enää se. Random ikkuna hajosi. Vittu! Poliisi. Tässä myös poistetaan. Okei, täältä tulee utsi. Varokaa, täältä tulee utsi. Ottaminen on miru. Ai siellä oli joku kylis. Tästä pienistä pitää. Check this out, bitches. Onko vaikka joku? Täällä on muuten striimata. Täällä voit striimata. Löytääkö nyt vaikka? Eikö sulla ole kaksi? Eniten mua häiritsee tässä se, että me ei nähdä missä ne poliisit menee. Niin, aina myrkkää, että missä eteenpäin. Niin on itse sen, oi vitsi, koto me nähdään itse. No ei tuota voi You back for more trouble? No, no! You are back from more trouble? Enkä mä voi... Vitun paska, mä voin ostaa silloin, kun mulla on pitää. Mitä tulee joka muuta? Mitä? Joo, ol. Lähet. Koko mä unohdin laittaa mun näkymättömän päälle. Oikein. Hyvä! Luokaa saattaa huumolla aikana. Sulla on vähän helaa. Ei kannata. Tää on niinku, ei mikään aivo, ei minkään päällä. Poliisiautolla. Varokaa, limsatelkki tulee. Siinä on varmasti siinä kassalla joku, tai noissa penkeissä. Ei ollut. Ihan varmasti. Ei oo, mä oon kattonut kaikki läpi. Varokaa, limsatelkki tulee. Sen alla on varjo. Mitäköhän muuten kiikut sanois? Siinä on joku kuva. Mihin se hävisi? Se on siinä. Ei reagannut mitään. Kuole. You ain't taking me to the Vertaan les. Hei, tää on muuten pakko nähdä. They trying to take my sperm! Verta vaan tippuu ilmestyy. Nyt se ilmestyi. Niin kun menee tarpeeksi kauas. Jaa. Joo, anteeksi. Kerro. Kerro vaan. Mentiin nyt kauas. Tulee. Täytyy tulla. Elikkä mä oon nyt sitten niinku varjo. Kannattaa varoa. Voi tulla mitään vaan. Mä oon puhelin ja mä leijun ilmassa. Mä saatan muuten... Se siirtyy korvalle. Hey, officer! Hello! I'm gonna wring your damn neck! Apua. Stop the feels of pain, boy! Miksi tää näyttää tältä? Hard work deserves a smoke. Miksi tää näyttää tältä? Miksi tuossa on poliisiofficereita lasten leikkipaikassa? 2014 poliisit leikki. See? That's your ass. Show you right. Move your ass! Minä heiluttelen perstä. Move your ass. No minä heiluttelen perstä. Eikö ole seksi?
Mä menin ratulla tuon varmuun. Out now! Oh, nice. Missäköhän sattuisi olemaan? Täällä tulee haavaa. Mutta ikkunasta se on jotain uutta. Miten se fish on? Sateenvarjo sitten ilmassa. Nyt se on sateenvarjo. Se jäi sydäntä. Maija Poppanen 2015. Se on lanka puja. Nyt pitää. Okei, mistä mä autan? Mä voin mennä ollaan. Toi lagi ei muuten toimi tällä. Kipeän päällä. Mulla on taas sateenvarjo. Me lähellä sinne näkyy pelkkää sateenvarjo. Maija Poppanen 2015. Sanoa lehti. Ei siinä oo mopo. Missä mopo nyt? Mä haluan mopon. Saisiko missä? Totta komiksella tuota nyt. Niin kukka muu ei ehkä sua kaikki. Sä näkit kaikki kukka ei sua. Kukaan ei voi velottaa tuolla kukka ei tiedä sen olemassa. Mitä tapahtuu? Ajattelapa jossain kaupungissa ollaan käynyt kukkailemalla. Sulla on vaan joku tyhjä mopo, joka ajelee kaupunkia mieleen. Aika kiinnostaa. Tää kun tulee haamukisät perään. Oi. Ai. Sattuu. Vähän juokset. Mun hiukset näkyy. Mihin tuo ovi hävisi? Ai se tossa. On se hyvä kun tää ei tunnu niin pitkältä tää aika enää. Kovat FPS-laki. Tää 10 frempaa se. Ei varmaan tarvitse niin paljon päästä.